Tervetuloa tutustumaan Mytty-hankkeeseen, joka yhdistää maatilayrittäjiä ja muita aloja Laukaassa. Mytty-hankkeen tavoitteena on hyödyntää maatilojen resursseja ja osaamista täysimääräisesti, parantaa tilojen työllistävyyttä ja kannattavuutta sekä helpottaa maaseudun yritysten työvoima- ja resurssipulaa. Tässä jaksossa tutustumme kotileipomo- ja pitopalvelu Lempileivoksen ja taitto-ovia valmistavan Prodoorin yhteistyöhön. Hei, olen Sirpa Pockman kotileipomo- ja pitopalvelu Lempileivoksesta. Lempileivos on vuonna 1998 perustettu kotileipomo ja 2001 vuodesta lähtien leipomon yläkerta on ollut juhlatilana. Sinne mahtuu 150 henkeä juhlimaan kesäisin. Teen myös pitopalvelua ympäri vuoden asiakkaan tiloissa tai myös omissa pienemmissä tiloissa. Päätuotteena meillä on Karjalan piirakat ja täytekakut ja voileipäkakut. Myrsky rikkoi meidän juhlatilan oven ja olisin tarvinnut siihen uutta ovea. Olen ollut Mytty-hankkeen projektipäällikkönä ja sitä kautta tein haastatteluja ja siellä minulla tuli tämmöinen kuin Prodoor vastaan ja olin haastatellut heitä ja tiesin heidän tarjonnan. Ja koska minulle tuli tarve saada uusi ovi, niin otinpa sitten Prodoorille yhteyttä ja he tulivat sitten tekemään minulle tarjouksen ovesta. Ja tänä päivänä minä sain tuonne uudet ovet vinttitilaan. Tämän päivän työkohteessa niin aloitettiin eka ovien purulla. Meillä oli kyseessä tämmöinen vanha navettarakennus ja siellä sitten purettiin ensin vanhat puuovet pois, jonka jälkeen sitten aloitettiin tekemään sinne uusia pieliä ja korjattiin vähän sitä kynnystä, että saadaan meidän ovi toimimaan tuommoiseen vanhaan rakennukseen. Me ollaan yleensä tämmöisellä 2 miehen tiimillä liikenteessä asentelemassa. Meidän yritys löytyy tuolta Laukaasta nimeltä Prodoor. Se on kotimaisia ovia valmistava yritys. Yhteistyö toi hyötyä molemmille osapuolille. Lempileivos sai parannuksia juhlatilansa ja Prodoor sai tyytyväisen asiakkaan. Mytty-hanke on tuonut uusia mahdollisuuksia ja yhteistyötä. Mytty-hanke mahdollistaa yrittäjien yhteistyön ja kehityksen yhdessä kohti parempaa tulevaisuutta.